Morjes! Eli me ollaan Spedojengi ja homman nimi on tänään se, että meillä on täällä takana liuta tämmösiä laatuvahvareita ja sitten muutama tämmönen eninlaadukasvahvari ja Älä nyt, ne on kaikki muu. kaikki ei-laadukkaat on siis terhoja. Ja katsotaan paljon niistä lähtee mökään ja miltä ne soundaa ja tarkoitus on, että vaikka räjähtää ihan tuusaksi. Eikös näin? Anteeksi naapurit. Jep, anteeksi. Otan naapureita, mutta ei. Poliisejakin odotellaan tosiaan paikalla. Saa nähdä mitä käy. No niin, lopetetaan tää hötötys. Joo. Ketään ei kiinnosta. Lähdetään ekan vahvarin kimppuun. Ai, on Terho. Mä toin tänne tänään tää se hieno Marshalls. Tääkin tää on ihan helvetin iso. Ja aloitetaan tänään pistämällä nupit kaakkoon heti suorilta, koska eihän tosta mitään volyymia tule. Täältä tää soundaa. Otto tässä, morjesta. Seuraavaksi katsotaan Rolandin Scube Micros, mikä se nyt on, niin tommonen. Katsotaan nyt paljon siitä lähtee volyymia. Joo. Katsotaan paljon kaveri. Aloitetaan tosta kello 9. Morjesta, mä oon Valtteri ja tää on mun tyrkkäri, millä mä vedän tämmönen Fenderin Blues Junior ja tästä pitäis lähteä jonkin verran mökääkin jo, niin eiköhän pistää tulpakkorviin ja humppa soimaan niin sanotusti. No niin, joo, morjesta nyt. Sitten on vuorossa mun PV Delta Bluesi. En oo ikinä testannut, että kuinka paljon tästä lähtee mökää, mutta pitäisi lähteä enemmän kuin noista muista, koska nyt on kyseessä 30 wattia. Mennään. Joo, tunnetustihan nämä putkarit lämpää aika paljon, että tässä tää aamumuna hyvin paistaa, että Alright. Noniin, tossa on toi meikäläisen Princeton Rapper. Siinä on se on vuodelta 75. Se on ihan hieno väijä. Katsotaan paljon siitä lähtee sitten meteli. Joillekäs mulla on leasing-marsut. Näiden hyvä puoli on se, että näistä tulee edes virusti ääntä. mulla ei oo PDV-tulppeja.